Moi ja tervetuloa My Diaries ensimmäiseen osaan. Mun aamupala mulla on mansikka, viili ja vettä. Mulla on tänään uskonnon koe ja mulla on 10–1 koulua. Ja nyt mä alan tässä syömään. Nyt kun mä tulin syömästä, niin mulla on vielä tällaiset 0,5 tuntia aikaa. Niin mä voisin harjoitella vielä kokeeseen ja lukea kirjaa. Niin nyt mä alan vielä vähän kertaamaan kokeeseen ja tällaista. Sitten mä lähdin kouluun. Siellä on jo aurinkoista. Ei ihme, koska mä menen 10 kouluun ja kello on 9:15. Mulla alkaa koulu 9:50. Ja nytten menen kouluun. Moi, mä pääsin just koulusta tänään just ehkä 15 minuuttia sitten, kun mä kävin läksyparkissa tekemään noita suomen kielen läksyjä, kun mä en jaksanut kantaa niitä kirjoja. Itse asiassa mä oon tosi tyhmä, koska mä vahingossa jätin ne kirjat mun reppuun, mut joo, mä tein ne siellä. Niin sit mulle jäi kotiin tehtäväksi matikkaa ja enkun läksy meillä tuli jo eilen, mutta se pitää olla vasta huomiseksi. Ja sitten matikan läksy tuli tänään. Ja joo, mä oon siis matkalla kotiin ja tulin tuolta alakerrasta. Ekana mä teen matikan. Meillä on geometriaa. Okei, nyt on workout valmis ja nyt mä katon YouTubea. Samalla kun mä katon tätä videota, niin mä aion kirjoittaa mun vihkoon päiväkirjaa tästä koulupäivästä. Ja muuten mä unohdin sanoa, toi uskonnon koe meni ihan ok. Se oli kyllä vähän vaikea, että pari kysymystä oli sellaisia, mitä mä en muistanut. Mä laitoin siihen sellaista, mikä se voisi olla. Ihan näin, mutta meni ihan ok. Moi! Ja kun me tultiin kaupasta, niin me syötiin pizzaa. Ja sit mä katsoin vähän MLB:tä. Nyt mä oon menossa suihkuun ja teen mun muut iltatoimet. Eli niin kun pesen hampaat ja teen kasvojen hoitorutiinin ja muuta tällaista, mitä tehdään aina iltaisin. Niin ei mitään sen ihmeellisempää. Mä menen kohta nukkumaan, niin mä sanon teille jo tässä vaiheessa hyvää yötä. Ja toivottavasti näytitte videosta ja nähdään ensi videossa. Bye bye!